Tilanteessa +1 +3. Aha, wow. Yes. Mitäs sitä sitten? Älä isottele. Viimeksi mulla ei oo mitään tippua, niin mä tein ennenkin liian No mitä oikein sulla oli siellä? Mitäs vähän? Nyt ei anna. Sulla on tuuli nyt on. Tai bunkkerista. No joo, en koskaan nyt bunkkeri. Tuuli pääsi. Meillä ei ole koskaan ne bunkkeri. No, kova tuuli tossa. Mikä veteen saa täällä? No. No niin. No sulla meni hyvin. Mä No niin hyvin, mutta mulla meni ihan väärään suuntaan tuo pötkö. Se on melkein suoraan. Se on melkein suoraan reikä, mutta ei pysty menemään. Jonka voi vastaamaan. Ja bunkkeri. Et pääse kolme. Sulla on nyt tiukka paikka. Tiedätkö sä sitä? Sulla on aika tiukka paikka. Ai. Ajatella sitten kun voidaan vielä voittaa. Nyt täytyy laittaa tosiaan bunkkerista pois. Mä en muistanut siitä. Ei hyvä. Mä päkin vielä bunkkerista. Aha, muukku ei. Mitä? Mä sin tohon. Niin. Mä hyödyn tästä kun. No. Mitä se nyt ottaa? Sulle tuli 2. Ja vasta tuli edelleenkin ihan piihana muut. Sitten vaan. Teikö tulla kerran? Niin, tää vihreäkyölle pääsee vielä. 3. Jaha. Kiva kun tuo vihreäksi saa. Tää on ihana psykopatia. Aina hieno hymyisen psykopatia. Ei, kun se on muurahaiset kanssa. Tässä on tää ala. Hän pitää jutella noille katsojille, että sä vedät nyt ne omansa mukaan ruoholiksi. Joo, päkö. Täällä. Eikö mene? Jos täytyy ottaa enemmän. Joo, kiitos. Murkku ottaa tästä. Ei kyllä auta mua yhtään. Se on aika kovat tulos. Se on aika isot tulokset. Tää on 6. En mä muista sen niin paljon. No, no se. Ai siitä Se vesi vedetty vielä vähintään se 2. No, ei se ole kaukana ollut.